Hello and welcome to one of the most recognizable venues in world football, the Estadio Santiago Bernabeu here in Madrid. I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson. And if this game lives up to its billing, Muistakaa tilata kanava ja laittaa tilaukseen tää mun kanava ja tykätä videosta. Laittakaa. Oho. Laittakaa siis kommentteihin, haluatteko part 2 tästä. Oho, nyt meni vähän vahingosta, vähän huonosti. Oh. Laittakaa sitten kommentteihin, että haluatte part 2. Se mä voin tehdä teidän puolesta. Mitä tää äijä tekee? Tää on kyllä aika huono. Sieltä lepää. Mitä tää äijä teki? Katsojat, mitä tää vastustaja teki? No, oli se helppo maali. Laittakaa kommenttia, haluatteko, että meikä pelaa Fortnitea. Saa laittaa kommentteihin. Luvalla. Siinä. Ei, meikä syötti vaan päin. Kumpi on parempi? Mitä ihmettä? Laittakaa kommentteihin. Kumpi on parempi? PvP vai Real Madrid? Ei. Mitäs tääkin yrittää edes? Mitä pitää? Ei. Mennäs nähnyt. Et se pääs tekee sitä maalin legit. No. Yes. Taas sama juttu. Meikä vähän huono syöttelen noita. Oho, vahingosta katso, ettei meikä veti vahingossa, kun kato ympyrästä pitää ottaa se pallo pois. Taas sama juttu. Meikä ei ollut. Oks. Oho. Yes. Peli on muuten sitten 1-1. Ei. Mennään, mitä siellä on. Onko siellä ekana toi PV:n pelaaja vai mitä siellä on? Ai.
Mitäs tää yrittää noin kaukaan tavata? Rice? Royce? Mitä ihmettä? That's a good looking ball. Not a surefire goal. Real might press it on the flank. He's in behind. Ei, mä yritin keskittää sitä. To the lead. It's a corner. And the main thing is to thump it away. Not smuggled behind for another corner. Trying to deliver it accurately. Well, what a stop it was. Well, I have to say, Kolmas kulma. Siis vissiin. Mitä tää tekee? well, he could give it away.